Matias Passon nopeat ja räpeät Sweet Soul fileelastut tekee tästä raamenkulhosta erityisen. Rapeaa, tahmaista possua, kermainen liemi ja raikas appelsiini-lehtikaalisalaatti. Liemen pohja syntyy kananmunan keltoisista, parmesaanista ja nuudeleiden mausteista. Kuumat nuudelit sekoitetaan siihen ja lisätään keitinvettä, kunnes koostumus on just omaan suuhun sopiva. Lastut valmistuu näppärästi vaikka airfryerissa. Mukana tulee karamellinen Sweet Soul-kastike, joka tekee lastuista vastustamattomia. Annos saa ihanaa raikkautta appelsiini-lehtikaalisalaatista, joka maustetaan inkiväärillä ja chilillä. Viimeistely vielä pehmeäksi keitetty kananmuna ja vähän ruohosipulia. Helppo kulhoruoka arki-iltoihin.